Lapset juoksevat kuivuneen joen uomassa Olanchossa, Hondurasissa Keski-Amerikassa. Joki on kuivunut liiallisten hakkuiden aiheuttaman metsien häviämisen myötä. Hakkuut aiheuttavat aavikoitumista. Vesilähteet kuivuvat, koska ei ole puiden juuristoa varastoimassa vettä maaperään. Olanchossa monet aiemmin runsasvetiset joet kuivuvat nyt kesäisin. Toisaalta talvisin maaperä ei pysty imemään sateita ja se aiheuttaa tulvia. Myös kuivat kaudet ja metsäpalot vaikeuttavat maaseudun perheiden toimeentuloa. Hondurasin maaseudulla 1,4 miljoonaa ihmistä elää alle $1 päivässä. Perheiden toimeentuloa ja ruokaturvaa parannetaan luomuviljelyyn perustuvilla kasvimailla. Perheiden saama ravinto paranee ja satoa riittää myytäväksikin. Näin perheet saavat tuloja. 4 eurolla perhe saa siemenpussin luomupuutarhan perustamista varten. Kanojen kasvatus ei vaadi suuria panoksia, mutta parantaa perheiden ruokaturvaa. Kanoista saa täydennystä ruokavalioon ja mahdollisuuden hankkia tuloja myymällä munia. Nenäpäivän tuella parannetaan ihmisten vaikutusmahdollisuuksia muun muassa kouluttamalla nuoria ja tukemalla ympäristöä ja ihmisoikeuksia puolustavia kansalaisjärjestöjä. Nuoret välittävät oppimaansa eteenpäin omissa nuorisojärjestöissään. Alueella on korkea nuorisotyöttömyys ja 23 eurolla 3 nuorta saa päivän johtamiskoulutuksen. Olanchon alueen haasteisiin kuuluvat myös kiistat maanomistuksesta ja metsien hakkuista sekä syvä kuilu rikkaan eliitin ja ihmisten köyhän enemmistön välillä. Työttömyysprosentti on korkea ja peruspalveluita on tarjolla heikosti. Nenäpäivän varoilla tehdään työtä alueen ympäristö- ja luonnonvarojen kestävän hyödyntämisen hyväksi. Samalla vahvistetaan kansalaisjärjestöjen toimintamahdollisuuksia ja perheiden ruokaturvaa. Yksi tukea saavista järjestöistä on Olanchon ympäristöliike MAO. Sen jäsenet ovat sitoutuneet rauhanomaiseen toimintaan metsien suojelemiseksi metsäyhtiöiden laittomilta hakkuilta. Vuonna 2008 MAO saavutti merkittävän tuloksen, kun sen toiminnan ansiosta hyväksyttiin uusi metsiensuojelulaki. Liikkeen jäsenille järjestetään nenäpäivän tuella koulutusta uudesta laista ja sen soveltamisesta. Päivän koulutus maksaa 19 euroa yhtä koulutettavaa kohti. Koulutettuina ihmiset pystyvät paremmin puolustamaan oikeuksiaan ja metsien kestävää hyödyntämistä. MAO toteuttaa myös radiokampanjoita. Lähetyksissä kerrotaan luonnonvarojen kestävästä käytöstä. Yksi radiolähetys maksaa 12 euroa ja 500 eurolla kampanja pyörii radiossa kuukauden ajan. Metsiä eivät hävitä vain metsäyhtiöt. Myös maaseudun köyhät perheet hakkaavat metsää polttopuuksi, kun muita energianlähteitä ei ole. Nenäpäivän tuella rakennetaan ekoliesiä, jotka kuluttavat vähemmän polttopuuta kuin perinteiset liedet. Ihmisiä myös koulutetaan rakentamaan niitä itse, jotta he voivat opettaa muita rakentamaan niitä lisää. Yhden ekolieden rakentaminen maksaa 76 euroa. Sillä säästetään metsää, helpotetaan erityisesti naisten työtä ja edistetään koko perheen terveyttä. Metsiä suojellaan myös istuttamalla puita. 8 eurolla saa 10 puuntaimea perheen puutarhaan. Niistä saadaan polttopuuta ekoliesiä varten. Samalla lapset ja nuoret pääsevät mukaan kantamaan vastuuta ympäristöstä ja omasta tulevaisuudestaan.